Rauman terveydenhuolto-oppilaitos on perustettu elokuun ensimmäisenä päivänä vuonna 1989. Sitä ennen Raumalla annettiin terveydenhuoltoalan koulutusta Porin terveydenhuolto-oppilaitoksen Rauman osastossa. Tämä koulutus alkoi vuonna 1982. Nykyisin oppilaitos toimii Ankkuripuiston koulun tiloissa kolmessa ylimmässä kerroksessa. Tilat ovat väliaikaiset ja mahdollisen uudisrakennuksen rakentamista on pohdittu. Asiaa koskeva päätös tehtäneen kaupungissa helmikuun aikana. Oppilaitoksessa annetaan terveydenhuollon peruslinjan mukaista koulutusta opistoasteella ja kouluasteella. Opistoasteen opintolinjat ovat sairaanhoitaja, sisätautien ja kirurginen sairaanhoito, kätilö ja terveydenhoitaja ja kouluasteen opintolinjana on perushoitajan erikoistumislinja. Tällä hetkellä koulumme opiskelijoista suurin osa opiskelee sairaanhoitajiksi sisätautien ja kirurgisen sairaanhoidon alueella. Opistoasteiset sairaanhoitajat toimivat terveydenhuollon palvelujärjestelmässä lähinnä työikäisten ja vanhusten hoidossa. Koulutuksensa aikana opiskelija oppii ihmisen kokonaisvaltaisessa hoitamisessa tarvittavat tiedot ja taidot. Pääaineena opiskelun aikana on hoito-oppi, joka aloitetaan jo ensimmäisellä U-kaudella. Sisätautikirurginen hoito-oppi jakautuu neljään osaan, jotka ovat opin perusteet, menetelmät, hoitotaito ja syventävät opinnot. Ne ovat sisätautikirurgisen sairaanhoidon koulutusammatin omaleimaisin osa. Opiskelussa keskitytään sisätautikirurgisen potilaan ongelma-alueisiin, kuten toimintahäiriöihin, potilaan terveyskasvatustarpeisiin, syvennetään ongelmanratkaisuja, vuorovaikutustaitoja ja perehdytään hoitoalan tutkimukseen. Sisätautikirurginen sairaanhoitaja toimii useimmiten työryhmän jäsenenä terveyskeskuksen tai sairaalan vuodeosastolla. Koulutuksen laaja-alaisuuden vuoksi erikoistunut sairaanhoitaja voi hakeutua sairaalassa muihinkin kuin sisätauti- ja kirurgisten tautien vuodeosastolla erikoissairaanhoitajaksi. Tällaisia erikoissairaanhoitajan tehtäviä ovat muun muassa neurologisilla ja syöpäosastoilla, ensiavussa ja teho-osastoilla. Koulutuksessa perusteella sisätautikirurginen sairaanhoitaja pystyy toimimaan myös kaikissa muissa tehtävissä, missä kelpoisuutena on sairaanhoitajan tutkinto.
Joo, otetaan kertaus vielä se, että mitkä on ne keskeiset asiat, kun autetaan vuodepotilasta. Eli muistatte, että reisilihakset kestää, käsilihakset kestää, selkää ei saa kuormittaa. Sitten olette kyllin lähellä potilasta, jotta te pystytte käyttämään näitä lihaksia, joilla nostetaan. Ja sitten käyttäkää tätä vuoteen reunaa apuna, koska siitä saa hyvää tukea. Ja selkä suorana, katse eteenpäin ja paino tasaisesti molemmille jaloille, kun lähdetään liikkeelle. Ja sitten vielä se, että kun potilasta siirretään, niin kannattaa laittaa tai ottaa ote, jossa potilas on kyllin lähellä, koska silloin pystyy käyttämään sitä omaa, hoitajan oman kehon painoa niissä siirroissa apuna. No niin, ja lähdetään siitä, että käännätte potilaan kyljelle. Jalat tulee ensin sillä ristiin, että päällimmäinen jalka kääntyy automaattisesti siinä mukana. Potilaan kädet riittävästi ristiin rinnan päälle, ettei ne ole edessä. Sitten siirrä toi kätes tänne kohdalle. Kyllin lähelle tonne, tai kyllin pitkälle potilaan alle, että potilas tulee ihan lähelle. Jalat kiinni sängyn reunaan niin, että saa tukevan otteen reisillä. Ja sitten toinen hoitaja ottaa tuolta samaten jalat kiinni sängyn reunaan ja kääntö tapahtuu niin, että sä vedät omalla painollas potilaan sinne reunaan ja sitten kun potilas on siellä, niin sitten sä käännät nostamalla itses pystyyn. Ja annatko sä, jolloin nyt enempi siinä työtä, niin sen yksi, järjestyksen? Yksi, kaksi, kolme ja nyt. Näin. Silloin potilas kääntyy niin, että ja sitten tietysti ehkä vähän rauhallisemmin voi ottaa, että se tuli aika sellainen vauhdikkaasti äsken. Mutta nyt sul ei selkä kuormittunut, vaan sä nimenomaan teit sille, että oma painon vedit alas tänne, niin sitten potilas kääntyy. Ja sulla myöskin, niin sulla ei oikeastaan ollut mitään muuta kuin se, että itses oikasit, niin potilas kääntyy. No niin, hyvä. Ja nämä on nyt sitten hoitajan kannalta nämä liikkeet, että tietysti potilaalle pitää kertoa, mitä tehdään, ettei ei lähdetä koskaan kääntämään muuten. Ja myöskin se, että potilasta ei tarvitse paljastaa näissä käännöissä, kun käännetään lakannan reunat tuohon päälle. No niin, tyyny vielä kunnolla potilaan pään alle, niin sitten on hyvä. Terveydenhoitajakoulutus valmistaa työntekijöitä terveyskeskuksen äitiys- ja lastenneuvoloihin, koulu- ja opiskelijaterveydenhuoltoon sekä työterveyshuoltoon. Terveydenhoitaja voi toimia myöskin sairaanhoitajana avosairaanhoidossa, esimerkiksi kotisairaanhoidossa. Terveydenhoitajan erikoistumislinjalla ovat keskeisiä sisältöalueita, ammattiaineisiin kuuluvat hoito-opin perusteet ja menetelmät, terveydenhuolto-oppi, terveydenhoito-opin menetelmät ja terveydenhoitotaito. Terveydenhoitajan työssä keskeinen alue on terveyskasvatus. Sen avulla terveydenhoitaja pyrkii ylläpitämään ja edistämään terveyttä ja ehkäisemään sairauksia ja tapaturmia. Terveydenhoitaja on myös kiinnostunut yhteiskuntaan suuntautuvista tehtävistä. Terveydenhoitaja tarkkailee ja valvoo yksilön työ- ja elinympäristön terveellisyyttä ja vaikuttaa terveyttä ehkäisevien tekijöiden poistamiseen. Terveydenhoitaja toimii oman alansa asiantuntijana sekä työyhteisössään että sen ulkopuolella, kuten erilaisissa koulutustilaisuuksissa.
Terveydenhoitaja toimii työryhmänsä johtajana ja ohjaajana. Ja hän osallistuu muun muassa opiskelijoiden ohjaukseen. Kätilön opintolinjalla ovat opetuksen keskeiset sisältöalueet ammattiaineisiin kuuluvat hoito-opin perusteet ja menetelmät, terveydenhoito-oppi, kliininen hoito-oppi sekä äitiys- ja naistentautien hoito-opit. Äitiys- ja naistentautien hoito-opin kursseilla opiskelijat saavuttavat asteittain ne taidot, joita kätilö tarvitsee pystyäkseen äitiyshuollon alueella itsenäisesti ohjaamaan naista ja hänen perhettään syntyvyyden säännöstelemisessä, ohjaamaan ja tukemaan heitä raskauden ja synnytyksen aikana sekä auttamaan uuden perheenjäsenen aiheuttamissa ongelmissa. Kätilön työpaikkoja ovat terveyskeskusten äitiysneuvolat ja perhesuunnitteluneuvolat, synnyttäjien vuodeosastot, synnytysosastot, vastasyntyneiden tarkkailuosastot ja synnyttäneiden vuodeosastot. Kätilö toimii erikoissairaanhoitajana naistentautien poliklinikalla ja toimenpideosastolla, naistentautien vuodeosastolla, gynekologisten syöpätautien ja sädehoidon osastolla ja leikkausosastolla. Koulutuksensa perusteella myöskin kätilö pystyy toimimaan tehtävissä, joissa kelpoisuutena on sairaanhoitajan opistoasteen perustutkinto. Perushoitajia koulutetaan työskentelemään erilaisissa terveydenhuollon ja sosiaalihuollon tehtävissä, sairaaloissa, terveyskeskuksissa, vanhusten huoltolaitoksissa sekä avohuollossa kotisairaanhoidossa. Koulutuksessa opiskellaan käyttäytymistieteellisiä ja yhteiskuntatieteellisiä aineita sekä luonnontieteellisiä aineita. Pääpaino on kuitenkin ammattiaineiden opiskelussa. Aluksi luodaan kokonaiskuvaa terveydestä, ihmisestä, terveydenhuollosta ja hoitoprosessista. Tärkeitä opiskeluaiheita ovat hoito-opin oppimäärä, jossa aluksi opiskellaan hoito-opin johdantoa, hoitoetiikkaa, hoitopedagogiikkaa ja tarkemmin perehdytään hoitotaidon yksityiskohtiin. Kliininen hoito-oppi tutustuttaa sairauden vaikutukseen ihmisen perustoimintoihin. Perushoitajan opiskelussa vanhusten hoito-opilla on keskeinen asema. Perushoitajan ammatti on palveluammatti, joka perustuu vuorovaikutukseen. Perushoitajan työssä tarvitaan myös paljon yhteistyötaitoja, koska perushoitaja suunnittelee yhdessä työryhmän kanssa potilaiden hoitoa. Hakuaika Rauman terveydenhuolto-oppilaitokseen on meneillään ja se päättyy 15. helmikuuta. Oppilaitokseen hakeudutaan yhteisvalinnassa ja lähempiä tietoja hakeutumisesta voi saada oppilaitoksen toimistosta. Oppilaitokseen on hakuaika myöskin ammatilliseen aikuiskoulutukseen erikoistumislinjana sisätautien ja kirurginen sairaanhoito. Koulutuksen kestoaikaan 2,5 vuodesta 3 vuoteen. Etusija annetaan 25 vuotta täyttäneille aiempaa ammattikoulutusta vailla oleville henkilöille. Hakemuspapereita voi pyytää oppilaitoksen toimistosta numerosta 344492. Terveydenhuoltoalan ammatit ovat varteenottavia valintoja ammattikoulutusta suunniteltaessa. Opetus on monipuolista, mielenkiintoista. Tutkinto takaa mahdollisuuden saada työtä niin Suomessa kuin Euroopassa ja muuallakin maailmassa. Paitsi kouluopetusta oppilaitoksessa opetusta annetaan myös työelämän organisaatioissa, joista keskeisimpiä Rauman terveydenhuolto-oppilaitoksen yhteistyökumppaneita ovat Rauman kansanterveystyön Kuntainliiton terveyskeskus, Rauman aluesairaala, Kaunisjärven vanhainkoti, Monnanummen vanhainkoti
Kokkilan vanhainkoti, Euran terveyskeskus, Laitilan Pyhärannan terveyskeskus sekä Uudessakaupungissa Vakka-Suomen aluesairaala, Uudenkaupungin sairaala ja Uudenkaupungin seudun terveyskeskus ja myöskin Laitilan veljeskoti. Thank you.